Hei kaikille, minä olen Namia Joshi, ensimmäisen vuoden ICT-opiskelija JAMK-ammattikorkeakoulussa Suomessa. Olen myös Minecraft- ja Adobe-lähettiläs. Hiljattain sain uskomattoman mahdollisuuden puhua PET Asia 2025-tapahtumassa. PET on yksi maailman johtavista opetusteknologia-tapahtumista. Se tuo yhteen opettajat, innovaattorit ja johtajat jakamaan ideoita siitä, miten teknologia voi muuttaa oppimista. Tänä vuonna olen mukana eSports and Game-Based Learning in the Classroom -paneelissa. Keskustelimme siitä, kuinka valminen ei ole vain hauska, vaan se kehittää myös tiimityötä, luovuutta, ongelmanratkaisua ja tulevaisuuden taitoa. I'm currently studying as a bachelor student first year in JAMK University of Applied Sciences in Finland. eSports voi antaa opiskelijoille voimaa avata uusia urapolkuja ja täysin uudistaa käsityksen siitä, miltä oppiminen voi näyttää tulevaisuudessa. Olen todella kiitollinen PET-asialle tästä mahdollisuudesta ja odotan innolla, että voimme jatkaa tutkimista, kuinka eSports ja teknologia voivat viedä koulutusta uudelle tasolle. Kiitos paljon!